Nyt on aika antaa. Panna kättä taskulle. Onko siellä 5 senttinen? Onko siellä 20 senttinen? Sen ei ole nyt väliä. Tärkeintä on, että tarttuu siihen ja jakaa sitä tarvitseville. Jos sun mieltäs askarruttaa jokin ja niin poispäin, niin älä epäröi nykästä hihasta, jos ja kun olet valmis tulemaan uskoon. Mikä tämä on? Kettu! Napakettu! Naali! Kyllä mun täytyy myöntää varjelle, että päivittäin mun tekee mieli kuule mustaa kenialaista kahvia. Kiitoksia! Usko Evertti Luttinen! Syli on avoin.